Huomenta hirvijahti alkaa. Jee, nyt on hienoa. Katsokaa, mähän ollut tällä pilkkirepulla liikenteessä aina ja tässä on tämmönen ikävä matala kehikko, minkä päällä istuu ja se painaa nämä putket jalkoihin. Oli hirvijahdissa ikävää. Hankin uuden. Oho, tämähän painaa jo. Täällä on eväät valmiina kyydissä. Tämmönen korkea istuttava. Tämä on hyvä. Tosi kevyt. Se on paitsi nyt kun siellä on kaikki eväät, mutta muuten niin se on äärettömän kätevä istua. Hyvä, pehmustettu, tukeva, pysyy itsestään pystyssä. Oho, huono mies olisi kaatunut. Tämmönen. Nyt ei niinku jalat pääsy ja persus ja muut saa niinku normiasennon tähän. Tämä on tämmönen, en muista mikä tämä nyt on. Tässä on tämä ketunkuva, tämä Fair. Pannaan se kaveri, mikä osaa lausua tuon nimen, niin tähän viereen, että minkä merkkinen tämä nyt on. Täällähän meillä on tuttu mies. Morjesta. Morjesta. Kato, mitä mulla on päällä. Kato. Kato. Kyllä herrasmiehet pukeutuu Fjällrävenille. Mihin se oli? Fjällrävenille. Finjääveli. Ja herrasmiehet. Ja herrasmiehet. Onko sullakin semmoinen? Siinä on joo, aivan oikein. Näitä saa eräkellertä ainakin ja joka paikasta varmaan muualtakin. Tyyris on, mutta on kyllä hyväkin sitten. Ja kestää painon. Jes, tällä me mennään. Kokeillaan sitten passissa, miltä se tuntuu. Nyt odotellaan. Mimmi Frendi lähtee mukaan tänään. Se on selviytynyt kuoleman kielistä. Sairaudet on voitettu ja niin edespäin. Niin nyt mennään hirvijahtiin. Tämä jää nyt kotiin tämä pilkkireppu. Tämä on palvellut 10 vuotta. Se on ihan hyvä, mutta ei enää mulle käy, kun hetkellisesti vaan istuminen. Huomenta! Sähän oot etuajassa niin oikea metsästelijä. Hirvijahti. Olo on hyvä. Miksi tänne pitää lähteä näin? En minä tiedä. Ja sitten kun me mennään siinä, niin me odotellaan siellä 1,5 tuntia, että lähdetään. Tää on niinku armeijassa. Illalla aivan täpinäis ja et saa nukuttua, kun oot silleen, että kun jännittää. Ja sitten saat aamulla silleen. Niin, tuo on helvetti. No mä taas katsoin, menin nukkumaan kyllä hyvin. No sain nukuttua hyvin ja heräsin 4.30. Tässä mä nyt oon ootellut sitten. Ensin sinua ja sitten me odotetaan, että me lähdetään. Ja sitten me odotellaan siellä, että ne kaikki kokoontuu. Ja sitten me odotellaan, että minne mennään. Ja sitten kun päästään passiin, niin taas odotellaan. Mutta arvaa, mitä ei odotella. Mm. Makkaran paistoa evästaukua. Siinä ei odotella yhtään. Siinä. Ei yhtään, ei kerkeä. Mulla ei saa makkaraa mukana enää. Pelkkiä voileja. Ekaa kertaa. Onko? Et kerkeä paistamaan. Enni. Ihan turhaa. Vaatiko syödä? Sitten kun syödään, niin äkkiä odottamaan taas seuraavat, mihin mennään. Mulla on uusi reppu. Kokeilpa istua. On kuule kätevä nyt. Kettusi. Niin joo. Eikö oo? Se on vähän, sä oot lyhyempi, niin se ei sillä tavalla tuo korkeus, mutta kun tuossa pitää istua, niin se on niin, ne on putket painaa ikävästi. Ei oo kiva. Lähdetään. Let's go. Hirvijahtipäivän numero 2 Teemulle. Teille se on numero 3 jo, eiks niin? Kyllä. Kyllä. Pimeydessä taas mennään ja ensimmäiseen passiin. Onko hyvä passipaikka? Ei tiedä vielä. On, kyllä siinä viime vuonnakin ampuu. Tänään mä nimittäin sitten olen. Saas tätä valoa pistää vähän aikaa päälle. No, ei taida. No oikein se, mitä auttaako tämä, mitä ei taida. Se auttaa vähän sen, kun saa vähän sen valoa jos. Joo. Niin. Tänään onkin semmonen, että mä saan niin paljon kommentteja, että on hiljaa siellä passissa, niin mulla on teippiä mukana. Ja nyt mä olen oikeasti hiljaa, joka passin ihan alusta loppuun asti. Ja kun mennään autosta pihalle, kukaan ei puhu mitään, ovet pannaan hiljaa kiinni, näin opastettiin. Kokeillaan, miten onnistuu. Teippaatko niinku vaan oman suun vai? Joo, vain oman suun teippaan. Okay, se on mukava. Se on mukava. Niin. Lähdetään semmoista leikistä. Lähdetään siitä leikistä edelleen ensin liikenteeseen. Let's go. Nyt eka passia, ollaan hiljaa. Oho, just tuli videolle tuo. Nääkin saatiin. Päästään vielä varmaan tuo aukko tuosta. Elikkä, okei. Okay. Siitä Nevalan pellosta, niin ei jatkata eteenpäin, mutta
Tää nyt selkiintyy, kun tuolta päin niin se levitetään. No niin, joo, kun Harri meinasi, että... Harri meinasi, että sauma voisi tulla johonkin tuohon kivenpäällystornin kohtaan, mutta hyvä, jos pääsette. Joo, melkein. Mennään sinne Ytsimäelle. Erämies Erkki antoi meille sitä vähän ohjeita. Rauhalliseen vanhemman herrasmiehen sävyyn. Meillä riittää yksi tuohon tornihin ja meillä tulisi Harri yksi vielä tähän paikkaan. Mä justiin kuulin tuosta Tapio Metsäjumala sanoa, että tässä on ollut tosi kuuma paikka, mutta viimeiseen 10 vuoteen tästä ei ole tullut mitään. Tämä on hyvä paikka Teemulle. Tähän menet tuon torniin. Mm. Paras paikka olisi siinä, kun näkee, tunnistaa ojaan. Ja sitten kun ennen kuin astuu tielle. Ennen kuin astuu tielle, niin siihen. Muista teippi. Mulla on teippiä. No niin, nyt on homma valmiina.
No niin, nyt tämä oli tässä tämä passitus. Ei tullut mitään. Tämmöstä se on, kun ollaan sitten hiljaa. Sama lopputulos. Ei hirviä. Meidän passi. Eikä niinkään muukaan passi. Näinhän mä oikeastikin täällä olen, mutta niillä muilla videoilla on editoinut vaan ne hiljaiset kohdat pois. Nyt en editoinut. Tuli nimittäin niin paljon kommenttia, että nyt Teemu hiljaa siinä passissa. Teippi suu eteen ja nyt pitää olla hiljaa. Niin ne voi tullakin joskus. No se on kyllä totta. Mutta mä olen niissä kohtaa hiljaa, kun se saattaa tulla. Ja muissa kohdissa sitten en niin hiljaa, mutta tämä alkaa päättymään tähän, että koirat karkaa tuonne pois ja kohta varmaan saadaan viesti, että nyt on tämä passitus päättynyt ja vaihdetaan toiseen paikkaan. Mutta tämä tuoli on kyllä loistava nyt tässä, tai tuoli, reppu tuoli. Nyt mä pystyn istumaan paljon pitempään ja auttaa olemaan myös hiljaa. Tukeva on ja pehmeä. Hyvä hankinta. Joku laittakin hyvä vinkki, että kun puretaan, niin kun vedetään tämä kiinni, niin niiden allipiikki menee rikki, niin pannaan liipasin pohjaan ja sitten pannaan tämä, niin ei naksaa. Kiitos vinkistä. Ei allipiikki kulu. Kiitos vinkistä. Sehän toimii. Teipi pitää olla mukana, että saa laittaa seuraavassa passissa taas teipi. Nyt on taas kiire, nimittäin Ville tulee tuolta jo. Joko mennään? Mennään. Mä juoksen perässä. Onko nyt niinku syömä hetki vai? Se on outoa. Ja nyt syödään jo niinku aamupala aika. Kello on 9:30 vai 10:00, en nähdä. Kun ei nähdä kelloa, kun on se 10:00. Kyllä, hiljaa oltiin passissa ja mutta hirviä löytynyt ollenkaan. Turha oli hiljaa siis. Ois voinut olla. Oli äsken jakkara täällä. Oh, se on tosi hyvä. Mulla on uusi reppu kuule nyt, niin ei tarvitse olla pilkkireppu päällä enää. Kuinka sattuikin, että ihmettelin sitä juuri oikeaan aikaan. Oikein se aikaa. Tuota niin, oliko tylsää? Ei. Mulla oli. Mä näin peura. Näetkö sä peura? Näin, eikö sä kuullut, kun mä sanoin lälläri? Eikö mun lällärissä ole vähän tai vikaa? Mä tiedän toisella puolella mua vastas. Mä en nähnyt mitään taas. Noni. Peuraa. Siis tuossa noin mun vieressä jossakin. Eikä ollut peuraa. Kyllä ei ollut peuraa siinä. Niin onkin. Eikä ole muuten hyvä. Kyllä. Tämä on kaikille samoin reppunäköjä. Siinä oli peura kuulemma. Joo. Näetkö sä sen mukavassa? En, kun minä sen näkee. Mira sanoi puhelimeen. Mulla taas tämä pätki. Mulla taas pätkii tämä mun. Toi on ollut ihan 5 metrin päässä, Mira. Voi vitsi. No niin, hyvä, että mä oon nähnyt nimittäin. Olisi ruunut heti, peura. peura. Niinhän me sovittiin. Niin me sovittiin, joo. Koiramiehet näköjään saa paiskoa ovia ja painaa tööttää tuolla. Joo, se vaan, että se oli koirakin sitten. Heti kun mies hyppää autosta pihalle, niin koira on. Kokeile vaan. Istu vaan siihen. Se on vähän korkea. Onpa tympien ryhdikös. Eikö? Just oikea korkeus. Suussa. Ei ole, joo. Ja tässä ei ole semmosia perinteisiä kahta rautaa, jotka painaa. Uppoutuu ihmiseen pikkuhiljaa. Just se. Se ongelma on poistunut. No niin. Tää on muuten vaikea lausua tää. Ties mikä se on? Se on vuorikettu. Sano vaan se oikein. Fjällräven. Aika hyvin meni nimittäin. Mä en osaa sanoa ollenkaan sitä. Kokeile. En kokeile enää. Fjällräven. Joo, laitetaan tähän tekstit. Fjällräven. Eikö meillä on semmoinen kaveri, joka saa sanoa sen, niin pannaan taas tähän väliin se, kun se sanoo sen. Se on Fjällräven, joo. No niin, nyt muistetaan. Kokeillaan kerran vielä. Joo, Fjällräven. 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 Joo, aika hyvin. Tai ruotsalaisittain Fjällräven. Just näin. Jos amerikkalaisittain. Joo, Mountain Fox. Jaa, se meni heti väärälle kielellekin sitten jo. Siis mennäänkö me syömään nyt ihan oikeasti? Kyllä. Ai että, tämä on hyönä. Tämä on nyt oikein niinku oikea mallinen jahti. Että vaikka jos saata saalistakaan. Niin, syödään, syödään silti. Alkaa heti toisena päivänä. Juu. Pehmetä tämä toisin. Kyllä. Nyt mennään syömään ja lisää energiaa ja taas uudestaan. Tässä mä jäin pikkusen kiinni talvella, kun mä olin. No ihan. Ihan niin siellä hadisaa, missä mä olin. Pikkusen jäin kiinni tuohon. Jeesus, se hyppää. Sä oot täällä heti koirien kanssa.
Niin. Nyt mennään siis syömään. Miten tää on mahdollista, kun tota, niin justiin lähdettiin passista ja täällä on tulet jo? Se on, kuule. Onko hirvimiehillä semmonen erityistaito, että... Joo, meillä on tulentekijä erikseen. Ai jaa! Kuka on tänään vuorossa? Sitä mä en tiedä. Joku on käynyt laittamassa. Joku. Nyt kun olisi kerrankin ollut aikaa, niin mä en ottanut makkaraa mukaan ollenkaan, että ei tää kuitenkaan ehdi. No, mulla on tuolla tarvittu. En mä katso nyt, kun mä tässä päätöksen tein. Niin. Ai jaa. En ota. Eikö sä itse syö? Mikä nyt on, kun nyt olisi kyllä aikaa ollut, mutta mua olisi menossa, niin kukaan muu ei ole lähdössä. Kyllä se sieltä pikkuhiljaa tuleva. Mikä tää homma nyt on? Rauha, se hirvijähdys on minkään kiirus. Tää on ihan uutta. Tämä on ihan uutta mulle tämä. Oh, joo. No niin, ensi kerralla tietää taas, että... Tai ikinä ei tiedä. Tokihan tuo nuotio on nyt vasta hyvä. Hiilos. Niin, totta. Ja kaikki on täällä jo. Let's go. Lähdetään. Mennäänkö Asko ampua tänään? Ei joka päivä. Niin kuin mä kuulin, että Asko, se vaan somettaa tuolla passissa kuulemma. Iltalehtiä lukenut. Joo, ite myönsi. Joo. Tai mikä se on? Niin. Mä en kyllä tuntenut. Enkä ollut vaan kato, kun mä olin siellä, sähän näit koko ajan minut, kun oli passissa, se tornista. Joo. Ikään kuin vahdit siellä, niin eikö se ollut hyvin paikallaan hiljaa koko ajan? No, joo. En liikkunut, kerran kävi puskassa, ei muuta. Totta, joo, kerran ainakin häipy mies. No vähän kameraa säädi. Varmaan puhuin käsillä sitä joku viittamahan maali. Aika hyvin. Siis ihan lopussa vasta. Voi olla. Voi olla, joo. Oli pakko olla kunnolla, kun Ville vahtii sieltä koko ajan. Sä oot kattonut ollenkaan etumaastoon. Koko ajan vaatte, miten se Teemu touhuu siellä. Hyvin meni. Nyt seuraavaan passiin. Mihinkä suuntaan? Yksi kaveri tonne. Sitten me lähdetään levittämään tätä polkua pitkin. Siellä pitäisi metsä harventua oikealla kädellä ja siitä käännytään. Sitten tavoitellaan semmoista pellon päätä. Sieltä tulee toinen puoliska ryhmää vastaan. Pellon päähän? Meneekö Matti tonne torniin? Selvä. Ai niin se on se. Joo, nyt hiljaa. No niin. Hyvä juttu. Otetaan me vähän ennakkoa. No otetaan ennakkoa, kun Ville tulee vielä ohi. Tässä on tämmönen polku, kato oikee ja... Tuossa on vähän harvaa. No siinä on ihan ok jo. Tuossa oli yksi torni tuossa harvasti ennenpäin, niin Anssi meni siihen. Okei. Okay. Niin mä luulen, että me käydään kiertää ja katsotaan, että jos sieltä tornista, tornista saa paremmin yhteyden peltoon, niin mennään mekin sitten tuonne toinen pellolle ja toinen pellolle ja mettä rajaan. Niin Niin. On oksaa paljon. Joo, vähän. Tästä on auki ja sektori tuonne puoleen peltoon asti tästä. Mikä vastaan? Jääksä sinne? Jos sä et halua tulla. Tähän saa tulla kyllä, jos haluat tulla. Mene vaan sinne, mihin mä menen. Joo, tuo pelto sitten seuraa. Se pitäisi mennä tuonne puoleen peltoon niin, että tästä hallitte ensimmäisen 100 metriä peltoon. Jaa, no me eessä sitten sinne, mä tuun sinne ylös. Näin me tehdään. Näin me toimii. Minä kiipeän torniin. Minä tuonne pellolle menen ampumaan. Sitä patsi on rapakkoa ja kengät likaantuu ja repu asuu sitten likasena. Ei sinne voi mennä. First things first. Kyllä, tähän me jäädään nyt. Ville lähtee tuonne pellolle. Mä menen torniin. Ekaa kertaa tornipaikka. Eikö tää ole vähän semmonen, että on saanut ylennyksen, kun pääsee torniin? Kyllä se on ylennetty monta kertaa torniin, mutta sä oot sanonut, että sä jaksat kiivetä niin ylös. Mutta nyt ois... Nyt mä menen. Sä sanoit eilen, että sä oot treenannut. Viikko sitten. Kato, mä oon varmasti ylhäällä tuolla ennen kuin passi päättyy. Joo, mä sanoin sulle sitten tuntia ennen, että ruvetaan purkimaan. Joo. Ja kyllä äkkiä alas tulee. Ei se ongelma. Selvä. Sä meet tonne johonkin. Joo, sä näet mut. Joo, hyvä. Näin tehdään. Sitten ollaan hiljaa taas. Kauhea ryminä.
No niin, turhaa hankinto. Hyvä istuminen, mutta täällä on parempi istua. Huhhuh. Kyllä on taas semmonen ryteikkö, että eihän tonne oksien sekaan voi ampua. Onkohan lipas mukaan? Oh, mahtava juttu. No niin, nyt on kaikki valmiina. Tää tornissa on kiva olla. Miks mä aikaisemmin tornin tullut? Nyt ollaan hiljaa taas. Tämä on loistohomma. Tuonne päin on semmoista, että ihan lähelle tuohon johonkin. Mutta muuten on kyllä aika oksia ja keppejä ja niin edespäin, että jos tuolta menee, mutta ei se haittaa kuin Ville sitten. Ja tuonne pellolle taas sitten on hyvä sektori ja Ville menee tuolla, niin sieltä on pari hyvää kohtaa. Tuohon käytännössä ja tuonne vähän se on kans paikkaa. Niin. Siellä on Vili. Vili tulos kauriin kanssa varmaan. Tuli tieto, että dreveri on otettu kiinni, että ei ole tällä meidän alueella, missä me täällä pyöritään. Vettä sataa, joo. Tultiin nyt vähän kyllä epähuomiossani alueelle, missä oli jo metsästys käynnissä, eli täällä oli Markus ja Jari ja Vili kaurisjahdissa ollut ja hirviporukka nyt tuli sitten ikään kuin samalle alueelle, että tää on monesti tulee tämmöinen tilanne kyllä, että me oltais voitu katsoa nyt räkkeristä, että täällähän on jo metsästys käynnissä ja otettiin joku muu alue, mutta nyt varmaan vielä epähuomioissa tultiin ikään kuin jo alueelle, missä metsästetään häirittämään nyt toisten jahtia, että tämähän monesti käy justiin, että isolla porukalla mennään, niin ei huomioidakaan, että siellä on joku toinen käynnissä. Että hirviporukan puolesta pyydän anteeksi kaurisjahtaan ja nyt, että tultiin ikään kuin häirittämään, että se jahtihommissa voisi kaikki aina puoli ja toisin katsoa, että jos on hirvijahtia menossa, niin ei tulla siihen häirittämään väkisin samalle alueelle ja sama myös toisinpäin, että nyt sattui tämmöinen pieni vahinko, että pahoittelut siitä. Mutta pannaan mieleen kaikki jatkossa, että katsotaan vähän trackerista, että onko siellä toimintaa. Toki jos on jotakin linnustajia tai muita, millä ei ole paikannuksia, niin sitähän ei voi tietää sitten. Mutta no, toivottavasti ei hirveän pahasti häiritty, että vilikoiran kanssa lähtivät sitten muualle päin, mutta onneksi kello on jo puolipäivä, ettei heti aamusta pilattu. Eihän täällä nyt mitään hirviä ole, kun on ajattanut täällä koko aamun kauriita, niin totta kai ne nyt on kaikonnut. En viti sanoa mitään radioa, että rupee nyt amatööri neuvomaan täällä, että ei täällä mitään hirviä ole, mutta tää voi nyt ollakin. Katsotaan. Kyllähän tänne torni on kyllä tosi hyvä, että tää olisi ihan mun juttu jatkossakin. Miksi mä en aikaisemmin ole tullut, vaikka on kyllä pyydetty. Tuo reppu nyt niinku pöytänä tuossa ja tää nojata hyvin ja asettelineet ja kaikki. Katto puuttuu. Tää jahtihan menee oikein niinku viimeisen päälle hyvin, että tää on toinen passitus ja tämäkin on varmaan tyhjä. Niin, tuohon vielä aiheeseen sen verran, että justi äsken muuten Ossi, meidän pohjoisen reissun kaveri, niin kysyi mulla WhatsAppilla, että missä hirvimiehet on, että ei tule samoille mestolle, niin siinä on oikein malli esimerkki, että tiedustellaan, missä hirviporukka rymyää, että pyytämenos pillittämään, ettei tule samoille alueille, niin tiedustelu, toisien huomioon ottaminen. Mutta ei enempää, eiköhän me anteeksi olla saatu nyt ja jatketaan passittamista. Niin mä korjaan vielä sen verran, ei hirvi miehet, vaan hirvi porukka. Meillä on naisia nimittäin tosi hyvin mukana. Muun sukupuolisia ei ole ilmoittautunut ainakaan erikseen. Mutta voisi tulla kyllä. Meidän seuraan sopii kyllä.
Ja niin, koira tuli tuonne peltoon. Ei löytynyt mitään. Eiköhän se on, kuulkaa, tässä nyt. Noin, Ville sai koiran kiinni tuosta. Hyvä, Ville! Joo, koira on kiinni. Nätti homma. Koiran kiinni ottaminen vai tää passitus? Sekä että. Ei mitään. Ei mitään. Ei se kyllä varmaan mikään ylläri ollut, kun ne on ajattanut tässä kaudesta koko aamu. Niin, se, joo. Oliko sulla tiedossa? Ei, kun tässä kun mä tulin vastaan, avasin trackeri, että siellähän niin on Markus ja Vili ja Jari. Vitsi, kun ois hoksattu kattoo aihe. Niin, tässähän ne kato on koko aamu ajattanut, niin kyllähän ne on isolla alueella pyörinyt ne koira siinä. Niin. Joo, ja kun ne nuoki oli vasta törmännyt tuolla niihin, sitten kun oli kaikki levitet. Joo. Kaikki oli levitet. Tää meni vähän niinku siinä kohtaa. Mitä ne sanoo? Ykkönen kuittaa jotakin, mä en kuulu muuta. Jaha. Korvatietoja ja Pihiläänsaarta huudetaan sellaisia. Muuta hyvä, mutta reppu on tuolla. Ai sä hänet repun sinne? No, mä nyt vaan tätä. Mä hänet vähän vaihto koiraa vastaan. Mä vähän koiraa hain tuota. Me lähdetäänkö niin pois? Vaihdetaan passipaikkaa. No niin, nyt on taas odotettu autossa ja sitten alkaa taas kökkähommat. On nyt Anssi varovainen. Joo. Liikkuvaa puuta. Ei saa minua tarvitakaan taas. Mä oon tämän kameran suojastajana. Joo, oli kyllä mahtava tuo tornipassi, että pitää saada lisää samanlaisia. Minkä tain? Vaan tuonne päin, että saa sitä aukkoa. Siinä vähän pidettiin taukoa ja suunniteltiin uusia kuvioita. Ja nyt pitäisi kyllä löytää hirviä jo. Ei ole ollut oikein tänään onnistumisia, niin katsotaan miten se... Tämä passi käy. Tämä varmaan on viimeinen, kun kellokin on jo vartin yli yksi, että ei kai tämä on koko iltaa olla toivottavasti sitten, että nyt varmaan pian ruvetaan jakamaan passipaikkoja ja sitten jäädään odottelemaan taas ja sitten ollaan hiljaa. Nyt ammutaan, kun tulee meidän passi. Tulee toinen tarmi tuolla. Onko passeli? No joo. Hyväksytään. Hyväksytään. Pieniä metsätöitä, kun tekisi, niin olisi oikein loistava. Tätä raivuusahan mukaan ensi kertaa tullaan hirvijahtiin. Siis saitteko te karkkia sieltä autosta vai? Se on semmoinen vanhempi herrasmies, jolla oli. Anto karamellia teille. Mulla on pakettiautossa. Saako niin tehdä? Ottaa? Ei saa. Ei. Ja. Älkää ottako vielä miehetä namuja. Nyt kuudellaan radiosta, että kun se kerrankin kuulee, että kuuluu, että mihinkä mennään. Vielä ei tiedetä näköjään. Autoja menee ees takaisin ja nyt ollaan ihan sekaisin. Jaha, Anssi tietää ainakin mihin se lähtee. Johonkin. Tuohon. Ai sä metsiä kattoo maisemia? Joo. Huhhuh. Kolmas passi. Tuon pienen harjoittelun jälkeen tuosta. Katsotaan miten tässä käy. Ase on aivan märkä kun se on. Pitää muistaa, ettei pistää pussissa sitten kuivaa, ettei kuivaa ollenkaan, että pistää pussissa sen vaan asekaappiin. Ei ole muuten hyvä juttu. Eihän me nyt semmoista virhettä tehdä tietenkään. Ai että tää on kiva istua kyllä, kun tää on niinku passelilta korkeudella. Onkohan linssit miten huurussa? Ei yhtään. Loistavaa. Nyt hirvet tulee tuolta päin ja vasaa ammutaan sitten. Tässä on nyt ihan paikkoja kyllä. Paikkoja kyllä, mistä pystyy. Nyt rupeamaan niin lämmin taas, että vaihdetaan tuo lippisversio päähän. Heti helpottaa vähän. Ja suhinaa taas kuunnellaan. Mun radiopuhelin on rikki, nimittäin tämä radiopuhelimen kuuloke
mikrofonin runko on. Se ei ota kontaktia aina. Ja seuraava passimies on näköjään harvesteri hommis tuolla. Passissa on hyvä syödä tikkaria, kun siitä ei kuulu ääntä. Mutta tämmöinen tsupa-tsupa tikkari on äärettömän hankala avata. Ottaa kiinni tästä, mulla on tekniikka tää, kiinni tästä ja pyörittää vaan tätä reippaasti näin. Vastapäivään joka suuntaan. Niin se aukee täältä. Ei se kovin kätevästi auennu, mutta noin. Mä ostelen tässä semmosen kauhea laatiko. Tsupa-tsupa-tikkareita. Tätä ei vaan passaa syödä silloin, kun menee passiin, nimittäin ainakaan Villen perässä, että ei saa juosta tikkarisuussa. Mitä sanottiin? En saanut selvää. Kuitti. Elikkä nyt saa ampua yhden aikuisen ja vasoja. No niin. Ja nyt siellä tuli vielä yksi aikuinen naaras. No niin, nyt on passit puretaan. Meillä on kumossa tuolla kaksi vasaa ja yksi aikuinen. Jes, kello on vähän ennen 15. Nyt menee hyvin. Nyt ei mihinkään passi enää, vaan nyt elukat kyytiin ja perkaamaan. Ja eikä sitten mitään kolmatta tai neljättä passia enää. Jes, nyt päästään kotiin. Hieno juttu. Ja taas kun kerran opittiin, niin noin. Joo, toimii se. Ei muuten tullut Teemun passi, että läheltä piti. Mä kato katterin tuolta, että suoraan se tulee tänne. Älä tule, mä rupesin koluttelemaan lukkoa. Ja eikö, mä olin täysin hiljaa. Kato, mä voin todistaa, miten hiljaa mä olin. Voitko se nähdä? Hiiden hiljaa. Joo, mulla on täällä todiste siitä. Ota pieni hetki. Sehän tuli tänne päin, se lähelle tullut, mutta se kääntyi tuonne sitten. Kato. No niin. Ne. Se oli vaan hankala, kun huomasi, että ei voinut syödä mitään.
Aina joku ongelma. Aina joku ongelma. Nyt lähdetään katsomaan, onko siellä... Saadaan kuvattua, mitä kaadettiin. Kaadettiin, minä mitään kaatanut. Kyllä muuten vähän jännittää, että se meinasi tulla meille päin. Kyllä oli paljon liikehdintää. Eikö meinannut tulla vähän niin kuin meille? Kyllä, aivan. Hyvin olisi voinut. Mutta sitten se kääntyi onneksi. Saatiin kääntymään. Saatiin kääntymään. No ei siinä kovin lähellä ollut. Ei, mutta suunta oli oikea. Se olisi voinut tulla tuohon, kyllä mua jännitti, jos sykin oli 200. On tämä hauska tietokonepeli, tämä hirvijahti. On. Kaukaa näitä, mitä tapahtuu. Joo, nyt tulee tänne, voi hemmetti. Mitä mä teen? Ammu se. Kyllä. Lähdetään majalle. Ilmeisesti, tai sitten mennään vetämään. Katsotaan kuinka päin. Eikö, ollaan täällä, mä sanon kauan. Viivytellään. Joo, toi leikataan pois sitten. Niin, leikataankin. Aika mailla oli hyviä tilanteita. Kyllä meinas tulla meidän porukalle. Kyllä. Se oli ihan tulossa teille käytännössä. Ensin mennä tuolla tänne päin, sitten kääntää teille päin ja sitten se lopulta kääntä tuonne. Ettekä ette vaan melunnut sillä passissa? Kyllä on näin heluta, niin kuin ei palaa. Ei yhtään, joo. Silmän valkuaset on vähän ehkä liikkuu. Kyllä. Hei, tämähän menee hienosti. Kello on 15 ja nyt päästään... Veto hommi. Hyvä. Hyväksi tämä vaan kääntyy tämä meidän päivä vielä. Kyllä se vaan kääntyy. Tuliko melkein sunkin passi vai? Miten lähelle meni? En mä tiedä kuinka liki sun. Vierenen passi. Siis tää kaatat. Niin. No tossa oli Mikan välissä, mä olin siinä 3 tien. Juu, se on vierenen passi jo. Kyllä. Näitkö sä sen, mikä viimeksi kaatui naaras? Ei. Okay. Ei sekään kauhean kaukana. Ei. Mitä sä näit sitten? Mä näin sen emän, mikä juoksi. Joo, lakakkaan nojaamasta nyt päin. Näetkö sä hirveä? Joo, kun mä ykä näki. Huhhuh. Eväshetki Villen auton Dalegatella. Niin kuin tämä amerikkalainen vahvistus kutsuu perälevyä. Nyt on täällä sitten homman nimenä seuraavaksi. Hirviä haetaan lisää tuolta ja täällä on sitten jo nylkyhommat ja meillä on ryhmällä siivousvuoro, kiva juttu. Kyllä, nyt on meidän tämän päivän jahti ohitte, lihat roikkumaan ja tämä olikin Teemulle sitten varmaan vähän aikaa viimeinen hirvenjahtireissu. Nyt on 2 hirvijahtia takana ja saattaa olla Teemulla, että jaksaako, ei huomenna ainakaan, mutta ensi viikon loppuna voisi olla tai seuraavana vielä, jos niitä lupia on jäljellä, mutta tähän nyt hyvä lopettaa. Mä menen tuonne auttamaan siivouksessa ilmeisesti, ei mua muuhun päästetäkään. Seuraavilla videolla mennäänkin sitten melko varmaan tuonne eurojahtiin, sorsajahtiin, en mä muista mikä on seuraavana, mutta... Mutta pidetään vähän lomaa jossakin välissä. Tämä on niin hirvittävän raskasta ollut, että nyt pitää jahtilomaa. Eli lomaa jahdista. Katsotaan, miten kauan pystyy. Oho. Piti lähteä kotiin ja miksi mä olen täällä apukuskin puolella, niin ei puhuta siitä, mutta ei mihinkään lähetä. Kumi tyhjä. Ihan varmasti joku hirvimies on puhkonut tämän renkaan tässä parkkipaikalla. Kai sellainen voisi ajaa vielä, kun alapuolella on, ei ole iloa, mutta yläpuolella on. Ei täälläkään paljon. Joo, mahtava päivä.